Niin mukaan tähän vastuullisen matkailun kehityspolku-webinaariin, joka on siis meidän XAMKin hallinnoiman eteläsavolaisen matkailun osaamisloikka-hankkeen webinaari. Ja Teija Skyttä, projektipäällikkö, laittoi nauhoituksen päälle tiedoksi teille kaikille, eli pystytte sitten jälkeenpäin myöskin seurailemaan tätä webinaaria ja käymään tätä materiaalia läpi. Ja tässä on päivän ohjelma meillä. Laitan vähän isommalle. Eli kun tästä nyt aloitussanoista päästään, niin sen jälkeen Visit Finlandin Sustainable Travel Finland-konseptin ja vastuullisen matkailun kehityspolun esittelee Virpi Aittokoski Visit Finlandista. Ja sitten pidetään tauko ja sitten sertifikaatit osana STF-konseptia Marketta Viljasaari. Ja sen jälkeen vielä sitten yrityskeiskaidan Kiho. Ja minä olen Koivulan Eeva, minä olen osaamisloikassa myöskin mukana ja XAMKin lehtori. Ja johdattelen tätä päivää tässä. Ja jos teillä on esiintyjiltä jotakin kysyttävää, niin voi kysyä välissäkin ehkä sillä tavalla, että kun teillä on se raise your hand, se käpälän kuva siellä, niin sitä kautta. Ja koitetaan sitten, jos esiintyjät eivät näe sitä puheenvuoropyyntöä, niin vaikka sitten me tai minä huomauttaa, että nyt siellä on puheenvuoropyyntö, tai sitten chattiin voitte ihan koko ajan laittaa kysymyksiä, niin katsotaan niitä sitten esitysten jälkeen. Ja näinhän oli Virpi, että sinä lähdet 11 aikaan, niin jos Virpille on kysymyksiä, niin niitä tässä heti sitten esityksen aikana tai esityksen jälkeen. Ja nyt kun meitä on tässä kohtuullisen vähän, niin olisiko siinä idea, että hyvin lyhyesti kuitenkin esittäydyttäisiin, että ketä on täällä mukana? Hyvä idea. Ja nyt mä lähden täältä itseni jo esittelin lyhyesti ja nyt mä lähden täältä mun palluroista oikeasta reunasta, eli siellä on Sanna on ensimmäisenä. Kerrotko lyhyesti? Huomenta. Mä oon Korhosen Sanna ja Saimaa kuuposuuskunnan perustaja, jäsen ja sitten Hanhinitty Oy:n yrittäjä myös täältä Puumalasta, Niinisaaresta. Kiitoksia. Mä hyppään esiintyjät nyt yli ja sitten tulee Maisa seuraavana. Maisa Kokki Sulkavan kunnasta. Kiitos. Ja sitten on Esa Kohvakka. Joo, huomenta kaikille. Esa Kohvakka Etelä-Savon ammattiopistolta, tämmöinen UTK-kiertotaloushankkeen projektipäällikkö. Siinä roolissa nyt mukana. Joo. Ja sitten tulee Virpi, jätetään väliin. Esko, myöskin esiintyjä. Sitten nyt mulla ei näe kuin muuta kuin +6. Ketäs meillä muita täällä on? Hanna. Huomenta, Kumelan Hanna. Olen Luonnonvarakeskukselta ja vedän siellä tällaista Lähden luomun matkaan -hanketta ja sitten on mukana myös tämmöisessä luomumetsäsertifiointihankkeessa. Joo, kiitos. Sitten on Tuula Sorjonen. Joo, huomenta. Sorjosen Tuula Sulkavalta, Sorjosen lomamökit. Kiitos. Ja olikos nyt sitten muita, jotka eivät ole? No Marjo. Joo, eli Marjo Äikäs TKI-asiantuntijana Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa ja matkailuun liittyen projektipäällikkönä vastuullisen matkailun portaat -hankkeessa niin kuin Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun toteutuksen osalta. Kiitos. Sitten on Tarja Kainulainen. Kainulaisen Tarja, huomenta. Puumalassa olen ja entinen XAMKin opiskelija matkailun näkökulmasta kuuntelen. Joo. Kiitos. Sitten Raija M. Vielä. Raija M. otsikon alla on Katariina Raijan aitassa Mikkelissä, maaseutuyritys. No niin, tervetuloa. Ja sitten meidän hanketiimi lyhyesti. Minun mielestä Marika Auvinen on vielä linjoilla. Hetkinen. No niin, Marika. Joo, huomenta kaikille. Olen XAMKin matkailun YMK-restonomiopiskelija.
Joo, ja sitten tuli toinen Leena. Leena. Huomenta, Leena tuli linjoille. Nyt tätä jotain huminaa kuuluu. Joo, ja nyt toinen Leena, saitko kiinni, että ihan lyhyt esittäytyminen? No, hypätään tässä yli. Oliko vielä joku muu kuin meidän hanketiimiläinen? Merja Pollo. Joo, mä päästin hänet. Joo. Tervetuloa, Merja. Ihan lyhyt esittäytyminen tässä menossa, että ketä meitä on linjoilla. Kiitoksia, kiitoksia. Täällä on Merja Pollo, Kvisitio Roinen, matkailuyhdistyksen toiminnan johtaja. Joo, kiitos. Ja nyt me lopetetaan tämä esittäytyminen. Paitsi hanketiimiläiset, ketä ei vielä äänessä ole olleet, niin kerrotteko vielä tekin, niin sitten päästetään. Minä huikkaan täältä ensimmäisenä, eli Teija Skyttäksamkilta Etelä-Savolaisen matkailun osaamisloikkahankkeen projektipäällikkö. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Ja sitten on Jenni ja Kaisa ja Niina vielä. Joo, täällä on Jenni Mikkonen Itä-Suomen yliopistolta ja mukana siis se Etelä-Savolaisen matkailuosaamisloikkahankkeessa. Ja Kaisa Voutila Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulusta ja myös tästä osaamisloikkahankkeesta. Ja Niina on vielä siellä meidän hankkeesta. Voi olla, että ei ole juuri nyt kuulolla, mutta nyt aloitellaan. Eli Virpi, ole hyvä. Sinulla on esitys siellä jo liipasimella. Niin kyllä, kyllä. Kiitos. Hyvä. Joo, sovittiin tässä tähän alkuun, että mä laitan kameran päälle, niin tulee vähän naamaa näkyviin ja tällaista vähän inhimillisempää lähestymistä nyt, kun ei tosiaan juuri ketään tule nähtyä, niin edes kiva tälleen videon välityksellä sitten sanoa terve. Ja mä tosiaan kerron teille tänään tuosta Sustainable Travel Finland-ohjelmasta ja sitten minkä takia kestävää matkailua on lähdetty niin vahvasti viemään eteenpäin. Ja mielellään saa tosiaan kysellä tässä esityksen aikana tai sen jälkeen. Mutta äsken tuossa vähän kuulin, että kiersi toi ääni, niin hyvä, jos mikit on kiinni sitten tämän esityksen, tai silloin, jos ei itse puhu siellä, niin sitten muuten mikit kiinni, ettei sitten lähde ääni kiertämään. Meilläkin aina näitä välillä käy, niin siitä oppineena. Mutta tosi kiva päästä teidän webinaariin mukaan. Kiitoksia kutsusta ja hienoa, että näin paljon on taas porukkaa mukana kestävää matkailua kuulemassa ja saamassa siitä lisää informaatiota. Ja upea juttu ylipäätään nähdä ympäri Suomen, että näitä webinaareja nyt on järjestetty ja ilo näissä olla mukana. Et kyllä uskon, että ollaan ihan oikealla tiellä. Mutta mä laitan tämän videon nyt kiinni, niin jaan täältä sitten esitykseni. Ja suljen hetki vaan tuosta. Noin. Ja sanokaa, jos tulee jo mitään, ettei kuulu ääni tai ei näy kuva tai ei vaihdu dia, niin korjaillaan sitten. Mutta tosiaan aloitetaan tästä. Mä katson, jos mä saan tämän vielä esitysmoodiin. Noin. Eli mä oon ollut Visit Finlandilla kauan, yli 15 vuotta ja tehnyt erilaisia hommia markkinoinnissa ja tapahtumissa ja nyt sitten viimeisen vuoden ajan ollut mukana tässä meidän Sustainable Travel Finland-tiimissä, jota vetää Liisa Kokkarinen tuolta Rovaniemeltä. Ja meitä on muutama henkilö, jotka tätä aktiivisesti kehittää ja tekee, mutta toki tämä on koko Visit Finland ja koko matkailun yhteinen asia. Et ei vaan pienen tiimin, mutta meillä on tietysti tämä vetovastuu siinä. Lyhyesti Visit Finlandin tehtävästä ja päämäärästä, eli me ollaan se kansainvälistymisikkuna ja meidän kautta yrityksillä, suomalaisilla matkailuyrityksillä ja toimijoilla on sitten mahdollisuus päästä kansainvälisille markkinoille erilaisiin toimenpitein
Niistä kerron tuossa seuraavalla slaidilla hieman. Ja me ollaan tosiaan osa Business Finlandia nykyään. Ja meidän tämmöinen ihan kunnianhimoinen yksi näistä tavoitteista, kunnianhimoisista tavoitteista on, että Suomi on Pohjolan houkuttelevin matkailumaa vuoteen 2025 mennessä. No, tähän ei ole kauaa aikaa ja nyt tämä korona on tietysti sotkenut ja sekoittanut vähän kuvioita, että katsotaan mihin kehitys lähtee menemään, mutta uskotaan vahvasti, että tämä kestävä matkailu on yksi semmoinen, millä hyvin voidaan profiloitua ja päästäkin näihin tavoitteisiin. Meillä on jaettu markkinat tällä tavalla kolmeen kategoriaan, eli päämarkkinoina on tällä hetkellä Saksa, Britannia, Kiina ja Japani. Sitten on näitä vakaan kasvun markkinoita, missä on pitkään jo tehty töitä, eli tässä Eurooppaa, Venäjä, USA, Etelä-Korea. Ja niissä kaikissa on säännöllisiä toimenpiteitä ja myynnin edistämistä. Ja sitten on, mitä on nyt nähty viime vuosina, nopeita uusia markkinoita tai nopeasti kasvavia uusia markkinoita, UAE ja Intia. Ja kaikilla markkinoilla tosiaan tehdään myynnin edistämistapahtumia, messuja, myyntikäyntejä, matkanjärjestäjätapaamisia, kaikkia jakelukanaviin liittyviä toimenpiteitä. Sitten on yhteismarkkinointikampanjoita ja sitten matkanjärjestäjiä tuodaan näille Femtripeille Suomeen ja sitten on tietysti PR- ja mediatyö, mikä on sitten hyvin, hyvin kustannustehokasta. Sitten taas nyt mulla jumittui. Näkyykö teille vielä tämä sama slaidi? No niin, nyt ehkä siirryttiin seuraavaan. Hiilineutraali Suomi. Eli ei yksistään ole matkailun asia, vaan koko Suomen asia ja Suomen hallituksen ohjelmassa hyvin vahvasti tämä kestävyys, vastuullisuus ja tällä otsikolla hiilineutraali Suomi 2035 mennessä on hallitus aikaisemmin linjannut. Ja tosiaan halutaan olla kokonaisuudessa koko maana tekemässä tätä työtä. Ja meillä on hyvät tavoitteet ja Suomi on sitoutunut monella tavalla, niin tämä on semmoinen yhteinen ponnistus. Eli te varmaan monelle tutut nämä YK on kestävän kehityksen tavoitteet, mitä on 17. Tuossa oikeassa reunassa näkyy nämä kategoriat, mitä ne on. Ja tähdellä on merkannut noin, mitkä on sanottu, että liittyy matkailuun, mutta varmasti välillisesti liittyy moni muukin osa-alue. Eli näitä kohtia on 17 ja onkohan jakoja vielä noin 170, että nämä on kyllä hyvin kattava ohjelma ja hyvin paljon meidänkin työ perustuu tähän YK:n määritelmään. Mutta sitten on monia muita, kuten on Pariisin ilmastosopimus, erilaiset EU:n tavoitteet, sitten sitoumus 2050, mikä on sitten tämä, missä kotimaiset suomalaiset yritykset ja instituutiot, käsittääkseni yksityishenkilötkin voi tehdä ihan julkisen sitoumuksen, että mikä on se oma panos siihen kestävään toiminnan edistämiseen. Ja me ollaan tosiaan, matkailutoimiala on yksi teollisuuden ala ja sen takia hyvinkin merkittävä toimija ja meidän tehtävä on myös näyttää tätä oikeaa suuntaa. Välillä näköjään aina jumittaa tämä, mun täytyy muutamia kertoja painella. Näin. Ja miksi sitten Suomesta pitäisi tehdä ja tulla johtava kestävän matkailun johtomaa? No, ensinnäkin tietysti meidän matkailutuote perustuu hyvin pitkälti luontoon ja tähän vähän meidän ehkä erityiseen erikoiseen kulttuuriimme, mitä maailmallakin
monesti tituleerataan ja nostetaan esiin. Eli meillä on monien tutkimusten ja tilastojen mukaan Euroopan vihrein maa, puhtain ilma, suuret luomukerualueet, rikkaat vesivarat, puhdas ruoka. Ja kaikki nämä on meille tietyllä tavalla itsestäänselvyyksiä, mutta maailman mittakaavassa ei tietysti ollenkaan siinä määrin. Ja tämä kuitenkin kertoo hyvin paljon meidän suhteesta luontoon, että se on meille läheinen asia ja tärkeä asia. Eli siitä täytyy pitää huolta ja halutaan pitää huolta. Ja sitten taas tällaiset kansakuntaan liittyvät asiat, kuten ihmisoikeudet, tasa-arvo, vapaus, luottamus, onnellisuus, missä juuri tämä kolmannen kerran Suomi todettiin maailman onnellisimmaksi maaksi. Turvallisuus, vakaus, korruptoimattomuus, kaikki nämä asiat kertovat sitten meidän yhteiskunnasta. Eli on hyvin tärkeitä arvoja meille ja myöskin tietyllä tavalla itsestäänselvyyksiä ja asioita, mistä kannattaa viestiä ja nostaa esiin, koska kaikkialla maailmassa ne ei ole ollenkaan itsestäänselvyyksiä, vaan niitä ihaillaan. Meidän tosiaan tulee hoitaa, suojella ja säilyttää luonto, kulttuuri ja nämä arvot. Ja tietysti kestävässä toiminnassa se on tähtäimessäkin, että tulevat sukupolvet saa sitten nauttia yhtä hienoista asioista, mitä mekin. Ja sitten tämä on hyvin paljon tuntuu aina, että mitä itse voi tehdä siihen, miten saa omalla toiminnalla isoja asioita aikaan, niin sitähän se on, että se on tehtävä vain paikallisesti ja omasta näkökulmasta, mutta kokonaisuudessaan edistetään kuitenkin globaalisti kestävää kehitystä. Eli kaikilla toimenpiteillä on merkitys, vaikka se tuntuisi, että no minä olen vain pieni ihminen tässä kokonaisuudessa tai yritys tai toimija, niin silti me tälläkin kestävän matkailun toiminnalla halutaan nimenomaan sitä, että jokaisen panos merkitsee, eli että kootaan se kaikki pieni asia yhteen, niin silloin siitä tulee iso asia. Meillä on ollut tuossa 2017-2019 tällainen arktinen kestävän matkailudestinaatio-ohjelma, missä käynnistettiin tämä kestävän matkailun työ. Ja siinä tavoitteita on ollut, että halutaan entistä kestävämmiksi kehittyviä matkailudestinaatioita, eli alueita. Vastuullisuuden osaaminen ja toimintatapa lisääntyvät matkailuyrityksissä, eli lisätään sitä tietoutta ja osaamista, ja monilla on Suomessa se hyvinkin pitkällä jo, mutta tuodaan sitä myös näkyviin. Sitten että tämä kestävien matkailuyritysten määrä kasvaa, ja sitten niissä matkailijoiden määrä kasvaa. Ja tämähän tosiaan on ollut tämä käynnistysprojekti, mutta aihe on edelleen ja enemmänkin elinvoimainen. Eli se pysyy ja jatkuu. Ja meidän tavoite, toinen tällainen hieno tavoite, on, että meidät tunnetaan sitten ei vaan olla Pohjolan suosituin, vaan yksi maailman kestävimmistä matkailukohteista 5 vuoden säteellä. Toivotaan, että näihin päästään, vaatii paljon ponnisteluita niin julkiselta kuin yksityiseltä sektorilta, mutta tavoitteet pitää olla ja niitä kohti mennä. Sitten kerron hieman tästä Sustainable Travel Finland-ohjelmasta, mikä ollaan tosiaan kaiken tämän työn tuloksena oikeastaan kehitetty. Ja se on se, mikä auttaa ja on konkreettinen työkalu ja apuväline sitten matkailukentälle myös. Eli tässä on kyse kestävän matkailun ohjelmasta matkailualueille ja yrityksille. Tässä on omat polut molemmille tahoille, hyvin samantyyppiset, mutta joitain pikkueroja siellä on, ja nimenomaan alue nähdään tässä sitten tällaisena kokoavana tahona näiden yritysten toimien osalta. Tämä on meille viestintätyökalu, eli kun me saadaan annettua tätä Sustainable Travel Finland-merkkiä, mikä tuossa äskeisellä slaidillakin näkyi, niin yrityksille, kun he käy läpi nämä meidän kriteerit,
niin se on meille tietysti hieno asia, että me voidaan sitä viestiä kansainvälisesti niin kuluttajille kuin matkanjärjestäjille ja muille matkailukentälle. Ja se on laatumerkki, se ei ole sertifikaatti, vaan se on niin sanottu kokoava merkki. Eli silloin kun näkee tämän Sustainable Travel Finland -logon, niin voi vakuuttua siitä, että yritys ja alue toimii kestävästi. Ja tosiaan kaikella tapaa idea tässä meidänkin ohjelmassa on se, että saadaan se jokaisella alueella toimintaan ja vahvaksi kestävän matkailun edistäminen, että se on osa sitä alueen strategiaa ja sitten yrittäjien. Eli se on kaikella tapaa se, mitä tehdään yhdessä. Sitten taas. Ihmeellisesti nämä aina välillä jumittelee näitä. Noin. Nyt pitäisi näkyä tämmöinen slaidi, missä on pilotointivaiheesta kuva. Eli meillä on ollut tässä viimeisen vuoden ajan pilotti meneillään tähän STF-ohjelmaan. Ja siihen on valittu alueita eri puolilta Suomea, jotka näette tässä, eli kaikilta suuralueilta, joilla toimitaan tai johon Suomi on jaettu. Ja sitten näiden alueiden alla on tietysti yrityksiä hyvin paljon. Et hyvin paljon me on tehty tätä kehitystyötä näiden visit-organisaatioiden henkilöiden kanssa, mutta sitten varsinkin nyt tässä vaiheessa on hyvin tiiviisti myös yrityskenttä mukana. Ja on ollut hirmu rikastuttavaa ja opettavaista työtä ja saada nimenomaan näkemyksiä siitä kentältä, eli ei tehdä vaan ohjelmaa, joka on ylhäältä annettu, vaan yhdessä tehty. Ja tämä pilotointijakso loppuu nyt tässä toukokuun aikana ja sitten avautuu laajemmin tämä koko ohjelma kaikille. Toki se on nyt ollut jo auki ja mahdollista rekisteröityä mukaan ja saada kaikkia tietoa ja tehdä kehitystyötä niin paljon kuin vaan kukin alue pystyy ja yritys pystyy. Mutta meidän nämä ohjelman edut aukeaa sitten kaikille. Hetki, nyt taisi koko esitys hävitä. Hävisikö näkyvistä? Ei, näkyy ihan hyvin. Okay, Sustainable Travel Finland. Okei, mulla ei näy. Joo, mun täytyy nyt ottaa uudestaan sen jako, koska mä en näe itse sitä ollenkaan nyt tällä hetkellä. Okei. Joo. Ja nyt voi olla, että katsotaan. Noin, mennään oikealle slaidille. Noin. Nyt toivottavasti näkyy. Ei näy vielä. Nyt näkyy. Nyt. Hyvä. Joo, eli näistä eduista. Et miksi sitten kannattaa lähteä tähän STF-ohjelmaan mukaan? No ensinnäkin siitä saa käyttöönsä tosi konkreettisen kestävän matkailun edistämisen työkalupakin. Ja tämmöistä vastuullisuusajattelun omaksumista ja hyvin organisoidusti esitettyä kestävän matkailun tämmöistä toimenpiteitä. Ja tietysti sitten me kerätään ja esitellään paljon aiheeseen liittyvää uusinta tietoa. Ja yritykset ja destinaatiot saa tietysti tukea meidän kanavissa, Visit Finlandin kanavissa, ja markkinointitukea erilaisissa viestinnällisissä mediajulkaisuissa, tiedotteissa, mediamatkoissa ja niin edelleen. Ja sitten tietysti tähän kansainväliseen myyntiä edistävään näkyvyyteen meidän jakelukanavakumppaneiden kanssa. Eli paljon on jo tällaisia yrityksiä ja tai noita matkanjärjestäjiä, jotka pyytää nimenomaan
tietoa yrityksistä, jotka toimii vastuullisesti. Eli niin kuin ihan, tämä on hyvä tapa siihen, että meillä on sitten jotain konkretiaa ja todennettavissa olevaa tietoa, että mitä yrityksiä sitten pystytään näyttämään ja edistämään. Ja tosiaan tämä STF-ohjelma ja tähän mukaan lähteminen ei maksa mitään, eli tämä kokonaisuus on täysin maksuton kaikille. Johan nyt saadaan tupla-aika menemään, kun klikkaillaan joka slaidia 15 kertaa. Ja tosiaan vaikka tämä ohjelma aukeaa nyt kesäkuussa sitten kokonaisuudessaan kaikille, niin mukaan voi hakea jo heti, on voinut hakea jo pitkään. Eli luoda oman profiilin. Tässä on nettilinkki, saatte nämä esitykset tai esityksen sitten, niin linkki, suora linkki, mistä löytyy kirjautumissivu. Ja tämä ei tosiaan ole sidottu mihinkään aikaan eikä järjestykseen, eli sitä voi käydä ihan sen mukaisesti läpi, kun itselle on sopivaa. Ja kun tekee tämän rekisteröitymisen, niin saa saman tien sitten käyttöön e-oppaan, josta mä kerron muutamalla sanalla kohta. Ja tämä profiilin luominen on tosi helppo, se vie vain muutaman minuutin. Eli tässä nyt on yhdenlainen kuvaus siitä, mitä siellä tulee vastaan, kun rekisteröityy ja täyttää tietoja. Niin profiilin luominen on jaoteltu 4 osa-alueeseen, eli pitää määritellä kestävän matkailun vastuuhenkilö, yrityksen perustiedot, toimintaan tarkentavat tiedot ja julkiset tiedot, koska näitä sitten käytetään myös meidän viestinnässä, jotta yritykset saa sitten näkyvyyttä, niin sen takia on nämä julkiset tiedot myöskin oleelliset. Ja e-opas on tosiaan sitten semmoinen, minkä saa käyttöönsä heti rekisteröidyttyä, ja se on todella kattava opas. Se kertoo kestävän kehityksen, kestävän matkailun, vastuullisuuden, kaiken taustoista, lakiasetuksista, ohjelmista, kansainvälisistä esimerkkeistä, hyvin paljon benchmark-esimerkkejä, mitä maailmalla on tehty. Ja sitten konkreettisesti tämän STF-polun, eli se on tärkein tämmöinen opaskirja niin sanotusti tässä tämän online-alustan ohella. Eli täältä löytyy kyllä sit yleensä vastaus kysymykseen kuin kysymykseen. Ja ihan jo tämän takia kannattaa rekisteröityä mukaan. Ja tosiaan se online-alusta, minne rekisteröidytään, niin se on vaan se paikka, missä todennetaan kaikki ohjelmistoon tai tähän STF-ohjelmaan kriteeristöön kuuluvat asiat. Eli ei kannata siihen sinänsä luottaa ja ajatella, että vasta sitten, kun olen siellä alustalla, teen asioita, vaan että ne tulee jokapäiväisessä toiminnassa ja kehittämisessä joka tapauksessa vie nämä samat asiat tehtyä. Ja täällä alustalla ne vaan todennetaan. Mä oon nyt pahoillani, niin tämä tosiaan tökkii, tämä slaidien vaihto, niin vähän tökkii koko esitys, mutta ei se mitään. STF-ohjelman kriteerit on tässä nyt laitettu yrityksen näkökulmasta. Lyhyesti mä kerron niistä vielä yksityiskohtaisemmin, mutta koostuu 7 askeleesta. Ja täällä voi lähteä mukaan, vaikka ei olisi tehnyt vielä yhtään mitään virallisesti, yhtään mitään kestävää matkailuun toimenpiteitä, niin mukaan voi lähteä ja suositellaan, että lähtee mukaan heti. Koska tämän polun kulkemalla näitä askeleita, me kutsutaan tätä poluksi, STF-poluksi, ja kulkemalla näitä askeleita, niin tulee käytyä läpi kaikki se oleellinen, mitä pitääkin, ja minkä jälkeen voi hyvällä varmuudella sanoa, että on kestävästi toimiva. Eli siellä on sitoutuminen, osaamisen kasvattaminen, kehittämissuunnitelman laatiminen, viestintä, sertifiointi, todentaminen ja mitattavuus ja viimeisenä sopimus ja jatkuva kehittäminen. Mä en tässä näitä nyt sen tarkemmin käy läpi, koska ne tulee täällä.
Eli askel 1 tarkoittaa sitä, että yritys tekee virallisen päätöksen, että kestävä matkailu on tärkeä osa liiketoimintaa. Jos on yhden miehen tai naisen yritys, niin se on sitten hänen itsensä tekemä kirjallinen päätös, virallinen päätös, mikä liitetään sitten tänne alustalle tähän kohtaan tässä ohjelmassa. Ja sitoudutaan henkilökunnan tai sitoutetaan henkilökunta mukaan, vaikka on yksi vastuuhenkilö, niin hänen tehtävänä on sitten viedä sitä viestiä yrityksessä eteenpäin. Ja yritys hyväksyy Visit Finlandin kestävän matkailun periaatteet, jotka sitten on kirjattu tuonne alustalle. Ja tosiaan tämä nyt aukeaa sitten nämä askeleet kesäkuussa kaikille. Sitten osaamisen kasvattaminen, eli yritys tutustuu tähän e-oppaaseen. Ja siitä ei tietenkään siellä mitään testiä erikseen ole, että oletko lukenut sen ja tämän ja tuon kappaleen e-oppaasta, vaan että tietää, mikä se e-opas on ja osaa aina palata sinne hakemaan lisätietoa, jos jotain tarvitsee. Tämä on suositeltavaa, että osallistuu alueensa järjestämään Sustainable Travel Finland -valmennukseen, joita pitää meidän akatemian valmentajat. Marketta on heistä yksi, joka on tässä myöhemmin samassa webinaarissa esiintyy. Ja nämä on koettu, näitä on aika paljon jo pidetty ympäri Suomea ja koettu tosi kannustaviksi ja innostaviksi kokonaisuuksiksi, että ehdottomasti sellaiseen kannattaa osallistua. Ja yksi ainoista asioista, mikä tällä alustalla itsessään tehdään, niin on tuo itsearviointi, mikä on 10 osa-alueen ja niissä useiden kymmenien kysymysten kokonaisuus, joihin vastataan valmiilla vastausvaihtoehdoilla. Ja tämä itsearviointi perustuu näihin kestävän matkailun periaatteisiin, mitkä oli tuossa edellisellä askeleella hyväksytty. Eli siellä on ihan ekologisesta ja taloudellisesta näkökulmasta kestävyyttä, sosiokulttuurisesta ja ihan yksityiskohtaisia kysymyksiä, millä itse sitten saa hyvän näkemyksen siitä, että missä mennään, mikä on se oman kehityksen vaihe. Ja siinä ei se pisteytetään, mutta siinä ei tarvitse saada mitään täysiä pisteitä päästäkseen läpi, vaan se on enemmän nimensä mukaisesti itsearviointi ja itselle kehityksen työväline. Ja se on kyllä, siinä kyllä tulee herää ajatuksia ja herää ainakin niin kuin miettimään sitä, että mitä se on, mitä ne konkreettiset toimenpiteet käytännössä ovat omassa toiminnassa, niin se on kyllä ihan hyvä kokonaisuus. Sitten kehittämissuunnitelma. Yritys laatii kestävän matkailun kehittämissuunnitelman. Tuossa on linkki, jonka kautta pääsee meidän tehtävän yhteen pohjaan, mutta se ei ole välttämättä pakollisesti se. On hyvä myös huomioida, että esimerkiksi sertifikaatit tarjoaa sit tällaisia hyvän pohjan ja hyvän struktuurin siihen, että mitä se voi olla. Kaikkea ehdottomasti kannattaa hyödyntää, mitä on jo tehnyt. Ei tarvitse tehdä sitä uudelleen. Ja tosiaan, jos yrityksellä on jo kestävän matkailun suunnitelma, niin se päivitetään koskemaan sitten kaikkia kestävyyden ulottuvuuksia. Eli se on tässä ohjelmassa oleellista, että tämä ei ole pelkästään esimerkiksi ympäristöön perustuva ohjelma, vaan kaikki osa-alueet huomioon. Sitten askeleella 4 on vastuullisuusviestintä. Ja se on aika, voi kuulostaa niin kuin, että no, kyllähän sitä nyt tulee jotain sanottua tai jotain on jo kertonut tästä, mutta kun sitä todella lähtee sitten todentamaan, että mitäs nyt on omasta toiminnastaan viestinyt, niin yleensä suomalaisilla on vähän se vaatimattomuus siinä, että no, Eihän niistä olekaan sitten kerrottu. Eli tämä on ihan selkeästi huomattu sellaiseksi, niin kuin, ei nyt puutteeksi, mutta sellaiseksi
vähän niin kuin vajeeksi, että liian vaatimattomasti nostetaan niitä omia tekoja, koska suomalaiset yrityksetkin toimii suurin osa jo todella kestävästi, vähän niin kuin automaattisesti, mutta ei huomaa siitä sitten kertoa, niin kaikki tieto, mitä tekee, on vähentänyt muovia tai kierrättää tai ostaa paikallisilta ruokatuottajilta tuon ruuat ja käyttää paikallisia oppaita, mitä ikinä, niin kaikki ne tuo esiin. Ne on juuri tätä kestävyydestä viestintää. Ja me ollaan tehty tällainen sitoumus, Sustainable Finland Pledge, mikä on meidän visitfinland.com-sivuilla, eli tuolla kuluttajasivuilla kansainväliselle yleisölle, niin se on sellainen, mitä saa vaikka printata, jos haluaa oman yrityksensä respantiskille tai seinälle tai minne vaan, jos kokee ja haluaa, että se on yksi tapa viestiä. Ja tämä on englanniksi ja siitä on tehty kiva video meidän sivuilla, mitä mielellään saa jakaa ja kertoo viestiä eteenpäin. Mut me autetaan ja pyritään myös tekemään tätä viestintää teille, jotta te voitte sitä hyödyntää ja jotta sitten matkailijat sen löytää. Sitten askel 5 koskee sertifiointia. Eli tässä on noin, onkohan reilu 10 sertifiointia, mitkä on hyväksytty tähän STF-ohjelmaan. Nyt en rupea niitä tuossa luettelemaan, voidaan, jos tulee kysyttävää, niin ne voidaan kyllä katsoa myöhemmin, mutta ne on aika tarkkaan tai hyvin tarkkaan valittu, että ne tukee tätä meidän ohjelmaa, ottaa huomioon, monet on niin kuin ympäristösertifiointeja, mutta toki kriteeristöissä tulee esille sitten myös muita kestävyyden osa-alueita. Ja sertifiointi on tietysti se sitten yrityskohtaisesti tai organisaatiokohtaisesti, että miten se sitten, mikä sopii kenellekin ja mitä se maksaa. Eli tämä on tietysti se yksi osa-alue tässä STF-ohjelmassa, mikä maksaa, mutta se ei ole Visit Finlandin hinnoittelema, vaan se on sitten näissä sertifioinneissa. Mutta monesti se työ, mikä kuitenkin tehdään, niin se hyvin pitkälti tuo sitten taas etuja ja säästöjä ehkä muissa toimenpiteissä, jos vaihtaa energiantuotantoa tai vedenkulutusta tai muita asioita, niin oikeastaan niistä tulee usein sitten pitkällä tähtäimellä säästöjä. Ja sen takia tähän on sertifiointi otettu pakolliseksi osa-alueeksi, koska me Visit Finlandilla ei pystytä mitenkään auditoimaan ja käymään yrityksiä läpi. Meillä ei ole siihen resursseja eikä tietotaitoa. Sen takia on valittu sitten nämä tietyt sertifikaatit, jotka on nyt mukana. Toki, jos teillä on joitain muita olemassa, niin niistä voi kertoa ja me katsotaan tapauskohtaisesti, sopisiko ne tähän meidän ohjelmaan mukaan. Ja sitten on mahdollisuus olla tämmöinen edelläkävijä yritys, joka on pitkään jo tehnyt vastuullista työtä ja on siitä näyttöä ja dokumentaatiota, niin silloin ja ei ole sertifioitu, mutta on periaatteessa samat kriteerit täyttävä, niin se on mahdollista myös, mutta se, voin sanoa, että se ei välttämättä tai ei todella ole sen helpompi tie, että yhtä paljon sitä työtä varmasti tulee molemmissa, mutta se työ on kuitenkin sitä, mikä on hyvä omaksua siihen kaikkeen tekemiseen, eli eikä nähdä sitä erillisenä lisäosana, vaan että se integroidaan siihen omaan tekemiseen mukaan. Ja askel 6 on todentaminen ja mitattavuus, eli yritys todentaa tällä online-alustalla kriteeristön täyttymisen, eli kulkee kaikki askeleet ja on tehnyt kestävän matkailun toimenpiteitä. Jos lähtee nollatasosta, niin tämä on arvioitu, että noin vuoden ajan. Mutta toki, jos kaikki on jo tehty ja on valmiina sen, kun nakuttaa ne tänne online-alustalle vaan, niin kuukaudessahan tämän voi siinä tapauksessa suorittaa, mutta me on laskettu tuo vuosi menee siihen suunnilleen, että jos ei ole vielä konkreettisia toimenpiteitä tehnyt.
Ja sitten tämän vuoden aikana on tulossa vielä sitten valtakunnalliset kestävän matkailun mittarit, joita on yhdessä tehty ihan ministeriön kanssa, ja ne pohjautuu noihin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin pitkälti. Ja askeleella 7, eli viimeisellä askeleella, tehdään sitten sopimus meidän kanssa ja hyväksyy käyttösäännöt, miten logoa saa käyttää, missä ja miten sitä kannattaa käyttää. Sehän on hieno asia sekä yrityksille, destinaatioille ja meille Visit Finlandille, että sitä käytetään, koska silloin se näkyvyys tulee myös laajemmalle. Ja merkistä tulee tunnettu. Ja tämä on ollut hieno huomata, että silloin kun on aloitettu tämän STF-ohjelman rakentamista, on benchmarkattu eri maiden vastaavia ohjelmia, niin nyt Suomea benchmarkataan sitten näiden maiden rinnalla. Eli on ollut medioissa, kansainvälisissä medioissa, esimerkkejä, että miten Suomessa tehdään tätä kestävää koko matkailukentän sitouttavaa ohjelmaa ja muuta. Esimerkiksi Visit Sweden on sanonut, että milloinkas he voi sitten ottaa heillä Ruotsissa tämän käyttöön, että saako he ottaa tästä mallia ja kopioida. Mikä siinä, sehän on vaan hieno asia, että nähdään se toimivana kokonaisuutena, ja sitä me halutaankin, että se on semmoinen ohjelma, mikä otetaan omaksi. Ja tosiaan tässä askeleella 7 sitten myös katsotaan se päivämäärä, mihin asti tämä merkki on voimassa. Ja yleensä se menee samaan tahtiin sen sertifikaatin audioinnin kanssa, mutta Jos sitä ei ole, niin sitten olikohan se muistaakseni 2 vuotta tämä on aina. Että tämä on semmoinen, kokonaisuudessaan tämä ohjelma on semmoinen työkalu, mikä pidetään elossa ja olemassa, että sitä ei vaan kerran täytetä ja sitten unohdetaan, vaan että siitä tulee jatkuvan kehittämisen työkalu ja itsearviointi tehdään aina merkin uusimisen yhteydessä ja tietysti pyritään sitten aina saamaan paremmat pisteet. Mutta tuossa oli nyt kokonaisuudessaan se STF-ohjelma. Jos ette ole vielä rekisteröitynyt mukaan tai saaneet e-opasta, voin kuvitella, että tietoa tuli valtavasti ja ei välttämättä ihan hahmota kokonaisuutta, mutta ei hätää. Pääpointti on se, että kannustan kaikkia hakemaan mukaan tuohon ohjelmaan, jolloin sit meiltä tulee automaattisesti kaikki ohjeistukset ja materiaalit ja se polku ohjaa käyttäjänsä. Ja muutamalla sanalla vielä tähän loppuun, tai muutamalla slaidilla, näitä, mitä sitten Visit Finlandilla tehdään. Ja meilläkin toi kestävyys nähdään yhtenä kantavana, tai se on koko Business Finlandissa, ja ehdottomasti, mutta nyt puhun tästä matkailupuolesta, niin nimenomaan markkinoinnissakin se on yhtenä kantavana ja läpileikkaavana teemana. Eli halutaan lisätä sitä tietoisuutta, että Suomi on kestävä matkailukohde. Nämä muut 3 tällaista highlightia, mitkä on nämäkin toki ollut ennen koronaa nämä tavoitteet ja päämäärät, mutta kyllä ne edelleen hyvin vahvasti on juuri nämä sama, ja tuo kestävyys ei ole mihinkään hävinnyt, päinvastoin vahvistunut. Sitten taas painellaan. Noin. Tässä on muutamia esimerkkejä, mitä on esimerkiksi meidän nettisivuilla visitfinland.comissa kansainvälisille kuluttajille, matkailijoille suunnattua viestintää. Eli ihan tämmöisiä vähän vinkkejä, miten viettää kestävän loman Suomessa esimerkiksi. Ja tarkoitus on sitten, että tänne samalle visitfinland.comin sivuille tulee sitten kaikki STF-merkin saaneet yritykset ja alueet näkyviin, ja sitten matkailija pystyy sieltä löytämään, mikä se on, mikä porukka ja kenttä se on, mitkä on saanut sen merkin.
hyvin vahvasti pidetään se näkyvillä ja mukana viestinnässä itsekin. Et se ei vaan jää siihen, että te saatte merkin ja sen jälkeen ei mitään tehtäisi päinvastoin. Mä oon kerännyt tähän tällaisia hyviä linkkejä, että ollaan tehty materiaalia ja tämmöisiä oppaita, mitkä auttaa alkuun tai eteenpäin. Et kyllä näistä on varmasti hyötyä jo yrityksille ja alueille, jotka on tehnyt jo paljon työtä. Ja näitä kannattaa käydä selailemassa ja katsomassa ja tutustumassa ja hyvin paljon tämmöisiä just vinkkejä, että miten tuoda sen oman yrityksen kautta sitten esille. Ja myös noita muutamia tutkimuksia, mitä tehtiin tämän ohjelman alkupuolella, että saatiin vähän tietoa, miten kansainvälisesti aiheeseen suhtaudutaan. Mutta kyllä tämä on ehdottomasti se, mikä kantaa. Yhteinen ponnistus. Ja näin. Kiitoksia. Se on niin harmi, kun ei näe yleisöä livenä, että olisi kiva jutella näinkin, mutta mielellään vastailen kysymyksiin, jos on. Ja itse asiassa yhden asian tähän nyt muistin, että en puhunut tuosta, tai puhuin niin paljon yrityspuolesta, että destinaatio, eli tämä alueellinen matkailutoimija, kun rekisteröityy tänne alustalle, niin hyvin pitkälti siis kulkee saman polun, mutta se askel 5, eli sertifiointi, ei kuulu noille destinaatioille. Eli siinä on sitten semmoinen 51% sääntö, mikä tarkoittaa, että siitä alueen omasta määrittelemästään yritysverkostosta, niin 51%, eli yli puolella tulee olla STF-merkki, ennen kuin sitten destinaatio voi saada tämän merkin. Että se takaa sitten sen, että se on vahvassa asemassa siellä. Mutta näin. Kiitoksia omasta puolestani ja mielellään vastailen kysymyksiin, jos niitä on herännyt. Kiitoksia Virpi. Nyt kysymyksiä. Toivottavasti vaikka ei nähdä toisiamme, niin toivottavasti kuullaan. Eli nyt kysymyksiä voitte esittää ihan ilman puheenvuoropyyntöäkin. En usko, että tässä sekaisin menee sanat. Olkaapa hyvät. Mä voin laittaa nyt tällainen videon päälle. Niin. Minkälaisia ajatuksia herätti? Aika monelle on varmaan jossain määrin tuttu tämä, mutta joo. Voi kommentoidakin, jos vaikka ei kysymyksiä vielä tule. Missä määrin, onko teillä ollut alueellisesti näitä koulutuksia tai muuta? Meillä ei ole ollut sellaisia yhteisiä alueellisia, mutta toisessa hankkeessa on käsittääkseni ollut tämmöinen yksi valmennuspäivä. Joo. Täällä voi olla joku yrittäjä mukana, joka on tässä Visit Saimaa kakkoshankkeessa, niin just. Siellähän on tämä oma prosessinsa meneillään. Aivan, kyllä. Joo. No, mutta se on hienoa. Joo. Sillä aikaa, kun otellaan muiden kysymyksiä, niin mä vielä kysyn ja tarkennan, että millä tavalla jatkossa siellä nykyisin MyStay-nimellä olevassa portaalissa tai sivustolla, niin miten tämä STF jatkossa siellä näkyy tai hakukriteerinä tai miten se siellä? Joo, meillä on MyStayhin oli nyt tänä keväänä vielä haku, mutta saattaa olla, että se oli toistaiseksi nyt viimeinen haku MyStayhin. Eli kun meillä on tulossa tämä Travel Data Hub, tämmöinen matkailun tietovaranto, digihanke meneillään, niin siihen se on vähän niin kuin ehkä tulossa korvaamaan sitä MyStayta, mutta ne tiedot, mitkä on syötetty MyStayhin, ei missään nimessä mene hukkaan, vaan ne siis siirretään vaan tietyllä tavalla toiseen paikkaan. Ja hyvin niin kuin nämä tulee keskustelemaan, en osaa sanoa vielä rajapinnoista ja teknisistä asioista, mutta nämä kaikki tehdään yhdessä, nämä kehitystyöt. Eli tarkoitus on sitten, että jos kuluttaja vaikka etsii kohteita, missä majoittua vastuullisesti tai vastuullisesti toimivaa yritystä, niin se sitten löytyy täppäämällä jonkun sustainable-kriteerin tai muun. Ja sitten ajatus on kyllä se, että jatkossa sitten nythän siellä MyStayssä on voinut klikata itse sen
olen sustainable-yritys ja toimin vastuullisesti, ja sitä ei ole mitenkään tarkistettu eikä kontrolloitu, että se on ollut niin kuin, yrityksen oma merkintä, mutta jatkossa sitten todennäköisesti tulisi olemaan vain STF-merkityt yritykset, sitten löytyy tällä kategorialla sustainability. Että se olisi niin kuin todennäköisin. Mutta nämä on vielä kehityksen alla ja varmasti kyllä kuulette, kun tulee vahvistuksia. Joo, kiitoksia. Muita kysymyksiä? Onko herännyt? Kommentoisin sen verran, että kiitoksia tästä esityksestä. Kuuluuko sinun ääni? Kiitoksia tästä esityksestä. Tämä oli nyt hirveän hyvä sen takia, että nämä sertifikaatit ja nämä jutut on ollut niin hajallaan, niin nyt on niin kuin selkeästi stepit, että mitä teen, mistä aloitan, mitä teen. Ja kun tavallaan tätä työtä olen jo tehnyt koko ajan, mutta se on ollut niin sirpaleista. Näinhän se. Niin, erittäin hyvä, että nyt tällainen ohjelma on tehty. Kiitoksia sinulle. Kiva kuulla. Joo, ja se on varmaan monella aika lailla se sama tilanne, että et paljon tehdään asioita oikein, mutta ne ei ole ehkä koottuna ja sillä tavalla ei näy ulospäin, niin toivon mukaan tämä ohjelma on sellainen, mikä siihen on vastaus ja auttaa. Onko teistä joku jo kirjautunut sinne e-oppimisalustalle, sinne STF:n e-oppimisalustalle? Kyllä olen kirjautunut jo ajat sitten ja käynyt sitä polkua läpi, että meillä on jo Green Key-sertifikaatti, että se on niin kuin silleen tuttua ja ihan helppo siellä oli kyllä toimia. Kiva kuulla. Onko muut käyneet kirjautumassa? Nyt tässä on vielä hetki aikaa, niin voisitko sä vaikka vilauttaa sitä e-oppimisalustaa ja mahdollisesti sitä itsearviointialustaakin, vaikka se joo, on vielä. Joo, itsearviointia en pystynyt näyttää, kun se on siellä online-alustalla, mutta mä näytän tuon hetki vaan sen, mistä kirjaudutaan mukaan. Eli tässä on vähän niin kuin kaksi paikkaa niin sanotusti. Eli se, minne kirjaudutaan, mä ihan kohta jaan tuon näytön. Hetki vaan. Joo, se onkin hyvä, että näytät, että miten sinne mennään. Joo, noista linkeistä pääsee, mitä mä laitoin tuohon esitykseen, mutta mä näytän myös tämän, mihin ne linkit johtaa, niin näette tästä. Eli jo sanokaa, kun näkyy näytty. Näkyy. Hyvä. Eli tässä on niinku tämä meidän saitti, nettisivu, mistä löytyy linkki täällä oikeassa kulmassa. Ja tästä kun klikkaa hae ja kirjaudu ohjelmaan tästä, niin pääsee tähän online-alustalle. Ja tänne sitten kirjaudutaan, että olen uusi käyttäjä, jos ei ole vielä siis tehnyt, ja täältä valitaan sitten, että edustaako yritystä vai destinaatiota, ja sitten salasanat ja nimet ja näin. Ja tämä toivotaan, että sen täyttää sitten se henkilö just, joka on sitten se kestävä matkailun edistäjä tai vastuuhenkilö. Ja kun tämän, tästä mennään eteenpäin, mä en nyt rupea kirjautumaan sinne, koska se ei ole vielä, se on vielä pilottivaiheessa tosiaan, mutta avautumassa pian, niin, mutta sinne pääsee siis nyt kirjautumaan kaikki. Et ehdottomasti luokaa se STF-profiili, niin sen jälkeen te saatte käyttöön ne erillisellä alustalla olevan e-oppaan. Eli tämä on tämmöisellä oppimisalustalla, tämmöisessä Housebase-tilassa. Nämä on vähän niin kuin kaksi rinnakkaista. Meidän toiveajattelumaailmassahan nämä olisi kulkenut niin kuin samassa, että olisi ollut joku tämmöinen manuaali, mikä olisi kulkenut sitten koko aika sen rinnalla, tämän online-alustan rinnalla, mutta se ei ollut nyt tässä vaiheessa vielä teknisesti, ei pystytty toteuttamaan, niin sen takia sitten siihen tulee erillinen linkki tänne e-alustalle. Ja tämä on sitten tämä pitkä opus,
jossa on hyvin paljon tietoa ylipäätään kestävästä matkailusta Suomessa ja maailmalla. Ja sitten yksityiskohtaisesti kerrottu askeleet koko STF-polku. Täältä niin kuin voi käydä, että mitä se tarkoittaa, mitä tarkoittaa kirjallinen päätös ja kenen mukana ja miten muodostaa se ja näin. Ja sitten täällä on destinaatioille aina omat osuutensa, eli sitten tietää, mitä tarkoittaa destinaatio ja näin. Eli nämä on niin kuin ne kaksi, eli tähän kirjautumalla mukaan saa myös käyttöönsä sitten tämän e-oppaan. Ja me lähetetään ne linkit sitten tuohon e-oppaaseen. Mutta nämä tulee aika selkeäksi, kun tätä lähtee käymään läpi ja tekemään. Niin en usko, että siinä sitten on hankaluuksia, vaikka se tuntuu termistöt ja muut vähän hankalilta alkuun. Joo, kiitoksia. Joo. Kyllä suosittelen tuohon kirjautumista ja mukaan lähtemistä, että tuo e-oppimisalusta on tosi laaja ja sisältää tosiaan ne askeleet ja kaikki, että vaikka nyt ei tässä vaiheessa vielä suunnitteliskaan mitään pidemmälle menevää, niin se on todella hyvä tietopankki. Joo, ehdottomasti kyllä. Ja se ei tosiaan sido mihinkään aikaan, että ihan omaa tahtia. Joko jotkut tekee ripeästi, niin kuin äsken kuultiin, että on valmiina jo asiat, ja toisilla taas sitten lähdetään sieltä nollatasosta, niin se on ihan se aika, kun mikä itsellä menee, niin voi käyttää. Mutta jos ei enempää kysymyksiä, niin minä kiitän omasta puolestani ja mielelläni jään vielä langoille tuohon 11 asti. Joo, kiitoksia Virpi. Ja tosiaan jää langoille niin pitkäksi aikaa, kun pystyt olemaan. Ja nyt kello on 3 vailla, mutta me varmaan saadaan aloittaa tauko tässä vaiheessa jo ja pidetään se ohjelman mukainen 10 minuutin tauko. Eli jatketaan sitten 9.50 meillä, eli tauko on vähän niin kuin mieluumminkin jo olisi jo ohi. Eli pidetään